Korpi Forest, taas tervehdys täällä Raisiossa Haunisten altaalla ja eli luonnon keskellä. Ja tänään on taas niinku tuttu ja turvallisen tapaan ilo esitellä meille tärkeä henkilö, joka on niinku tavalla tai toisella niinku koskettanut meidän matkaa ja ollut jotenkin meidän matkassa mukana. Eli kuukauden ihminen ja tänään ja itse asiassa niinku heinäkuun ihminen on Harri Mattila. Hienoa, loistavaa. Ja Harri valikoitu sitten meidän kuukauden henkilöksi niinku sitä kautta, että miten tämän voisi sanoa, että sä oot ollut ehkä tämmönen näin niinku meidän 100-prosenttisin somefani. Paras fani. Kyllä. Et mun mielestä on ollut tosi makeeta niin kun, ja ehkä voisi niin kun tähän niin kun todeta, että varsinkin tuon niin kun LinkedInin kautta. Joo, kyllä. Ja mun mielestä se on niin kun ihana ollut nähdä, että miten sä oot niin kun ollut mukana, jaksanut reagoida meidän postauksiin, kommentoinut, heittänyt niin kun tavallaan tämmöistä niin kun hyvää niin kun kannustusläppää ja tämmöistä näin. Se voi tuntua, että ne on niin kun ehkä pieniä asioita, mutta et tämmöisen niin kuin pienen startupin niin kuin näkökulmasta ne on tosi isoja. No. Eli se on niin kuin, se on aina mun mielestä niin kuin merkittävä ja kiva, kun joku on siellä niin kuin tukemassa. Ja mä mietinkin tuossa noin, mä sanon, että mä varmaankin kysynkin sulta tässä näin, että tämä meidän historia, se on aina niin kuin mun mielestä mielenkiintoista, että tässä näin, kun meilläkin, kun nämä ei ole kaikki ollut näitä tiimiläisiä, ketkä tässä on ollut mukana, että on ollut niin kuin ulkopuolisia, niin miten sä muistat, että me niin kuin tavattiin sitten, tai niin kuin, miten tämä on lähtenyt niin kääntymään? No se on varmaan ihan ensimmäiseksi mä oon pongannut teidät varmaan niin kuin linkkarin palstoilta, että siellä on ollut jotain teidän postauksia. Niihin sitten lähtenyt kommentoimaan, koska mun mielestä tämä konsepti on niinku erinomainen. Kiitos. Se on niinku second best tämän, niinku tämän ihan live-luonnon jälkeen. Juurikin niin siitä niinku tavallaan lähti se kiinnostus ja totta kai niinku silloin, jos joku asia on mua lähellä, niin silloin mä myös niinku kannustan ja yritän tukea sitä klikkauksilla, tykkäyksillä, kommentoinnilla. Ja sitten teillä olisi kanssissa tämä tapahtuma siellä kakkoskerroksessa. Joo. Syksyllä semmoinen taukohuone. Siellä kävin kanssa tutustumassa. Ja, joo. Ja siitä vaan niin kuin se dikkailu jatkoi. Joo. Ja sitten me oltiin yhteyksissä sen jälkeen sitten niin kuin linkkarin kautta kaveripyyntöä. Ja sitten me juteltiin puhelimessa kanssa. Kyllä. Että tämä on niin kuin ihan puhtaasti sanotaan niin kuin ehkä voi sanoa sisäsiitosta kiinnostusta, kun on itse tykkää luonnosta ja varsinkin nyt sanotaan niin kuin uusien tehtävien kautta, kun opiskelee hyvinvointiohjausta, niin siitä niin kuin luonto on tullut oikeastaan vielä lähemmäksi. Joo. Ja sitten semmoinen ehkä niin kuin anekdoottina, kun itse mä oon asunut niin kuin monia vuosia ulkomailla, niin sitten oikeastaan niin kuin sen jälkeen, kun tuli ekan kerran takaisin Suomeen, Saksasta. Mä asuin Saksassa silloin ensin niin kuin 5 vuotta ja sitten kun tuli takaisin Suomeen, niin oikeastaan niin kuin silmät avautui enemmän vielä tähän niin kuin Suomen luontoon ja sen kauneudelle ja monipuolisuudelle. Joo. No. Joo. Onhan se, mä varmaan tänään just niin kuin puhuin siinä, että kuinka voi tavallaan olla niin kuin keskeltä niin kuin melkein Helsingin ydintä ja samalla niin kuin, sä oot niin kuin järven rannalla. Niin, kyllä. Saunomassa ja tälleen näin, että onhan se ainutlaatuista. No on, se on niin kuin huikea. Suomesta löytyy huikeita paikkoja. Joo. Joo, ja toi oli mun mielestä niin kuin kiva toi mitä sanoit, että sä oot niin kuin löytänyt meidät niin kuin linkkarin kautta. No. Tavallaan tää niin kuin yhteinen kiinnostuksen kohde. Ja sen jälkeen sä oot tullut sinne niin kuin skanssiin kumminkin katsomaan, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi. No niin. No se on se suomalainen tapa, että täytyy itse nähdä ja kokea ennen kuin sen uskoo, että joo. Ei se kannattaa niin kuin aina pitää mielessä, että ei se netti ole kaikki kaikessa. Että parempi on se omakohtainen kokemus sitten. Kyllä. Joo. Ja mun mielestä on tosi hieno ja niin hieno hetki tässä näin, että se meidänkin historia niin kuin kohta vuoden päähän menee. Joo.
oltu puhelimessa ja sitten tavallaan niin kuin sosiaalisen median kautta, mutta nyt pääsee taas näkemään niin kuin ihan livenä, livenä tässä näin. Niin kyllä, täytyy myöntää, että aika puskista tuli, okay, kun saatit yhteyttä, mutta sellainen niin kuin hyvin positiivinen yllätys. Joo, no, se on kiva. Joo. Joo, kyllä mä, joo. Se on, niin kuin mä sanoin, se on ollut tota, meidän historiassa niin kuin iso asia. Joo. Pienet klikkaukset, pienet kommentit, niin kyllä ne on niin kuin merkittävä tässä näin. Joo, se on kuitenkin näkyvyyttä, se on kaikki, kun tulee, niin se niin kuin tuo sitä, enemmän sitä tietoisuutta. Ja se, että mun mielestä se, mitä te teette, niin se on kyllä niin kuin ihan kunnioitettava. Että toivotaan, että pääsette hyvin eteenpäin myöskin. Joo. Sitä tehdään pienin askelin, varmoin askelin. Kyllä. Joo. Ja tota, meidän plakatit on vähän tässä matkan varrella tota, ne on ohentuneet, mutta tota, ajatus on tärkein. Eli tämmöisen tota, kuukauden ihminen tota, plakaatin tässä näin huoppaa näytetään. Ja tämän haluan ojentaa sulle. Mä voisin niin muutamalla sanalla tästä sanoa, mitä tähän on kirjoitettu. Olet meidän true 100% fani. Ainakin jos katsotaan, miten meitä jaksit olla somessa tukemassa. Kommentoisit rehellisen avoimesti ja omana itsenäsi postauksiamme. On hieno nähdä, miten jaksit auttaa meitä matkallamme maailmalle. Näillä pienillä teoilla on meille kuitenkin iso merkitys. Kiitos, kun olet itsesi. Ja tää mun mielestä niin kun, paistaa tää sun oleminen niin kun sieltä niin kun netin kautta, että sä oot se. Ja sit on kiva niin kun huomata tässä nyt, kun ollaan hetki taas niin kuin tälleen näin, että se on yksi yhteen sen kanssa. Joo, että siinä on niin kuin tosi hieno. Ja sitten meillä on aina tapana tarjoa sitten niin kuin tämmönen luxemburilainen kuohuva. Yes. Verran Masardi. Piilomainontaa. Tai sitten ei niinkään. Mutta tämmönen myös tota. All right. Nautitaan rouvan kanssa sitten. Kyllä. Hyvin viilennettä. Juurikin näin. Yes. Hei, isosti kaunisti kiittäen. On tota ilo olla tässä nyt ja katsotaan, yes, minne maailma menee. Kiitos teille. Kiitoksia. Korpi Forest kiittää jälleen kerran. Harri, teitä, luonto. Yes. Kiitos. Kiitos, moikka.